Ja oikein paljon tervetuloa Pelimuru siinä. Me pelataan Infarktimarion seikkailut volume 3. Jumala auttaa. Mä väsyttää. Tästä tulee pitkä nauhoitussessio. Kellen vielä? What? Hoida sää semmoinen. Eikö me tapettu tää jo? Tapettiinko? Ai helvet. No voi olla, että me tapettiin joku muu. Mä tiedän, että vähän volumeen hiljemmalla. Come on! Miks mä oon pieni toude? No toi iski, kato tuolla. Oletko varmaan, että me tapettiin tää, että me ei tapettu jotain? Ei, se oli joku tän pikkuveli. Ai saatan. Niin. Tää muuten... Tää... Aha. Mä kuolin. Pommi! Meillä on 14 elämää, se on ihan hyvä. Hetkone. Mitä meidän pitää... Holy shit. Aa, niin meidän pitää nappaa nämä näin. Nämä ja sitten heittää. Ja sitten heittää tollaan hienosti. Näin. I'm a running. No, juokses sä, mä nappaan tän ja heitä sit. Miks sä... Oi, näit sä mikä koppi. En. En mä seurannut, että mitä sä teet. Mä heitin ton kiven. Sit mä heitin sen niinku eteenpäin, sit mä otin sen kiinni. Mhm. Kiinni uudestaan, ja sit mä heitin sen ja otin uudestaan kiinni. Pysty käyttämään sitä samaa kiveä. Mhm. Erittäin mielenkiintoista. 43 sekuntia. I won. Okei. Okay. I won. Se on I won. Vai onko se I won? I won. Se so, vannetta kiristää. Vannetta kiristää. I vannetta kiristää. Katsot, kun tuli paljon pisteitä. En huomannut. Mä kattelin jotain ihan muuta. Esimerkiksi noit seiniä, ne on ihan siistit. Ullatus. Ullatus, että mä kattelen seiniä. Mitäs tuolla? Siellä on joku toinen boss. Boss man. Let's kill it. Before Eltä it lays eggs. 8 sekuntia. Sitten Prince Bully Blockade is back. Bully is back. Lopuksi niin ideat. Näköjään. Mehän tapettiin tää. Tämäkin jossain vaiheessa. Miks mä lentelen täällä? Se tulee tästä keskeltä. God dang it. Mikä kombo tää oli? Jätkä nosti mut ja... Son of bitch. I got one. Pitäis mun niinku... Mitä tälle pitäis tehdä? Oh, come on, man! Mitä jos sä et kantele mua? Mitä jos sä jätä mut rauhaa vielä? En. Mulkku. Mut sulla oli tää hita kruunu. Niin mitä sitten? No ei varmaan riittänyt. No ei varmaankaan, kun mä oon niin hyvä. Mä olen niin mulkku hyvä. Mulkku toudi. Mä en tiedä mitä se... Ah, siinä luki jotain, että se meni piiposta 2 kertaa. Pikoos. Se meni piippuun. Se piiputti. Siitä tuli mieleen. Me pelattiin aikoinaan Outsia. Miksi me katsotaan tätä ruutua? Outsia. Ja siinä kun sä rupesit tota... Jos sä sait liikaa hittiä, sä rupesit savuttamaan. Niin sä piiputit silloin. No, ja Slick and Slidesissa oli sama juttu, että se rupes piiputtamaan, jos tulee tota liikaa damagea. Ja sit kun sä menit... Outsissa oli sellainen, että kun sä menit valkoiselle pinnalle, niin toi... Sä aloit pikkuhiljaa keräämään niinku helaa. Ja siinä luki docking. Niin sä olit dokaamassa silloin. Dokaamassa? Joo. Mitä jääpä duuna? Mets dokaa täällä, hei. Se oli siinä mielessä. Jei, mun kruunu. Mä haluan mun mushroomi. Ai! Mitä jos sä et edes yrittäisi? Älä pudota sitä. Älä mene. Mä haluan nähdä tän. Eikö se diili ollut niin, että... Mitä? Jos sä sen itse pudotat, niin sit se on vapaata riistaa. Niin on. Mä haluan sen silti. niin kuin näin. Ja sitten ei onnistunut. Mikä tätä touria vaivaa? Sillä on joku... Kauhean mental, mental problem. Ei jumalauta, mä oon taas tässä pelissä. Sattuu päähän. Onko sun pakko? Sit se kurkkas vielä tänne ylöspäin. Sään. Mikä vittu toi on? Le fuck. Mut se oli hauskaa silloin, kun oli docking. Niin, et oltiin dokaamassa. Mä en tiennyt yhtään, mitä se tarkoittaa. Ai. Muistatko sä, tosta tuli mieleen... Niin en. Tosta... En. Muuta kysyttävää. Niin, tuliko tosta mieleen siitä vanhasta autopelistä? Slick and Slide. Joo, niin tuli mieleen. Muistatko semmoista peliä PSille kuin Fatal Racing? En. Etkö? En. Emme palattu mitään tollasia. Se oli ihan jäätävän hauska rallipeli. Sen ajoit ihan järkyttävän lujaa. Ja sit jos sä niin kun
se oli Fatal Racing, jos sä mälläsit sille tarpeeksi kovaa, niin tota, sä aloitit aina alusta. Mm? Et se oli niinku fatality, mut silti niinku... Se oli haastava. Finish him. Wee! Kuuluu vähän samaa kastiin kuin nää, mitkä nää on nää... No, helvetti. Ei X-Wingi, vaan... Mikäs vittu se on? Se, missä menee ihan saatana lujaa. Wipeout. Yes. Toi on itse asiassa tosi hämmentävää, kun... Siellähän on joku vittu telkkariohjelma, minkä nimi on Wipeout. Joo. Mä en muista joku... Se on se saatana uimalla syttö. Niin. Joku tota... mä en muista joku kanava pelaa se Wipeout-nimistä peliä. Mä olin, oi vittu, ne pelaa Wipeouttia. Ja sit se oli joku semmonen vitu omituinen tyyli. Mikä helvetti tää oli, mikä tuli boksille ilmaiseksi? Doritos. Crash Course. Semmonen vitu juoksupeli. Joo. Mä olin niinkä, ei tää on Wipeouttia. Mitä vittua? Mitä paskaa tää on? Se ei ollut niinku Wipeouttia nähnykään. Aitsä... Tapattaa itteni tuolla jo ajoin. Sitä mä vähän mietin, että... Okei, me ei saada tota, koska mä menetin mun juttunikin näköjään. Ei jumal, pysty imasee vielä. Mulla oli tulikukka, mä olin menossa tohon. Ei, vittu, mä otan hittiä tosta. Vittu retardimario, saatana. Mä oon kusas. Mun... Ai, mä haluun takasto. No tai! Kruunu. Mä kuolin. Ohohoho. Mä oon kuollut mies. Eiks niin? Hey, welcome back! No kiitoksia. Kiitos erittäin paljon. Kato, Bobby. Boom. Vittu, mene nyt blooperin helv... Miks se kuoli? Bobby. Aaa, mä en... Siellä oli Bobby block. Mä katsoin, että se vittu osui muhun ja sit se vaan kuoli. Se oli Bobby block. Wow. Mä en edes tiedä, että mulla on tällaisia voimia. Se on Super Toad. Kyllä. Se on Super Saiyan Toad. Vittu. Vittu. Ihan fuk, sama. Fuk. Ihan sama. Mä menen hakemaan tämän. Dude, what the fuck, man? Häh? Ei mitään. Menit sä sinne? Et mennyt. Miksi et sä mene? No voin mä mennä. No, meillä loppuu aika. Eiks niin? Joo. Aha. You son of a bitch. Se olisi kiva, jos mä näkisin jotain. Eikö oo? Hyppäin vittu. Vittu sä olet mulkku jätkä. Nyt sä tiedät, miltä musta tuntuu. Vittu Maria. You son of a bitch. Muhaha. Vittu Mufasahaha. Mufasa. Long live Mufasa. The king. Saatana. Hetkinen, oliko se edes Mufasa? Eikö sä olis vittu se kuningas? Yo, I've been playing Super Mario 3D. It's ihan so vittu cool. Sama. Ihan vittu sama. Kuka vei? En mä tiedä. Kuka vei? Vittu Luigi. Vittu Luigi. Vittu Luigi vei. Saatana mulkku. Saatanan mulkku. Luigi on vihreä, se on myrkyn väri, vittu. Luigi on myrkkyä. Luigi on homo. Any facts? No, ootko sä nähnyt sen viikset? Eikö se ole samanlaista kuin Mario? Well shit. Mä tipuin alas. What? Mitä sinne meni? No, en tiedä. Menin katsomaan, että jos sieltä löytyisi jotain kivaa. Annapaa tän. Tässä mä odottelen tässä. Wahoo. Gotta go fast, gotta go fast. Whee! Hei, tuolla jotain. Okei. Okay. Varmaan... There's something on the mä left side. Mä en näe yhtään mitään täällä. Tää menee vähän vituiksi. Ei se mitään. Mhm. Kato tänne. Okei, okay, hienoa. Mielenkiintoista. Mä kuolin. En kuollut. Tuolla on kato toi platformi tossa. Okei, okay, koita mennä sinne. Sulla on hetki aikaa. Noin, I'm here. Siellä oli vissi tähti vai? En mä tiedä. Kato, vittu magikoopa. Ai sä olit sinä, vittu mä olin, hei kato mä saan jostain sienen. Well, fuck this shit. You got a fungus. Ei vitsi. Ei vitsi. Mä kommittasin väärää hyppyä. Menikö se niinku? Okei. Jätti vittu long jump. Kyllä. Ei vitut! Vittut! Oh, mulkku! Sata homo. Sinne meni vittu kissapuvut ja kruunut ja kaikki vittu kusipää. Kyllä kun mä saan sitä vittu kiinni. Niin mitä, mitä? Satana putsin perseeseen. Et sä nyt mua heitä yhtään mihinkään. Vittu heitä. Etkä heitä. Saman tien kun saa mahdollisuuden vittu lähteä.
No ei kannata luottaa siihen. Mihin? Ai. Mä menen täällä. See you later, alligator! En mä pääse sinne. Bullshit, man. No mä kuolin. Aha. Ei kun en kuollutkaan, sä otit itin vastaan. No niin, otin. Tässä sä otat sen. Hyvä. Vittu mulkku, mulla meni vittu kissapuku ja kruunu ja kaikki. Okei, okay. Hienoa. Ihan kaikki. Vittuuks meni, noin. Siihen kuoli. Älä dela. Mä yritän olla kuolemat. Ensi kerralla pelimurrosessa.